Moikka, täällä on meidän tämmönen survival-paketti meidän lapsille, 2 vanhinta, 5- ja 7-vuotiaat on lähdössä kesäleirille. Ja ne tulee olemaan noin 5 päivää pois kotonta. Ja me haluttiin, että niillä on luonnonratkaisut mukana, mihinkä voi sitten tarttua, kun on tarvetta. Eli rollereista meillä on laventeli hyönteisten puremiin, Stronger vastustuskyky Rescuer esimerkiksi mustelmille, Adaptive, Jasperin lemppari, tuomaan tukea mielen hyvinvointiin, rauhoittamaan mieltä, Teimeri tuomaan tukea vatsan toimintaan, Helichrysum esimerkiksi nenä verenvuoto, mikä meidän elinalla aina silloin tällöin käy. Coric Axe on aina loistava laittamaan esimerkiksi haavan alle sinne, siellä on muuta astareita myös mukana. Eli että yleensä kun on haava puhistettu tällä auisuihkeella, niin sen jälkeen laitetaan Coric Axea. Sekä on myös loistava esimerkiksi arpien hoitoon. Sitten meillä on tämmöinen pien vitamiinijuttu mukana, mistä löytyy. Nämä on näitä lasten monivitamiineja, mistä meidän lapset tykkää tosi kovin. Sitten meillä on Copaiba ja OnGuard pehmyt kapselit mukana kanssa. OnGuard on semmoinen lisätuki vastustuskykyyn, Copaiba, jos on mitään kolotuksia. Ja sitten nämä beetletit on pieniä helmiä, missä on 1/4 tippa OnGuard-öljyä tuomaan tukea vastustuskykyyn. Sitten meillä löytyy myös PBSS juniorilasten maitohappobakteeri tuomaan tukea ruoansulatukseen, vatsan toimintaan, suoliston hyvinvointiin, Terror Shield pitämään hyönteiset karkolla, OnGuard puhistamaan kädet, duutenen uusi aurinkovoide. Täällä tosiaan lämpötilat on 39 ja 40 ja meidän lapset tulee olemaan ulkona paljon sen leirin aikana, ja sitten OnGuard hammastahna. Ja meidän lapsukaisetkin ne sanoo, että ihan erilaisella mielellä lähtee mukaan sinne reissuun, kun on nämä tutut luonnonratkaisut heillä mukana.